Itsellähän sitä aamutuimma jo olla liikenteessä ja eilen tuli tosiaan niin poika pojahdin kotiin ja vaimo ja siitä se lähtee liikenteessä. Viime yönä ei hirveesti ei tullut kyllä nukuttua, että kyllä se pikkukaveri aika monesti yössä syöpi vielä ja näin pois, mutta eipä se mitään. Sitä pitää syödä niin kasvaa. Lääkärin tarkastus on tosiaan ja terve poika oli. Se on pian asia, että on terve ja näin niinkästi. Pilikkikelit on kyllä nyt niin vettä vaan tullut, että ei oo pilikkikelit. Tuossa järvellä oli jäätä ollut ennen 3 senttiä, että kyllä se on. Saa odotella taas uutta pakkasjaksoa. Kävin tuossa tosiaan ostamassa niin aamutuimmani vanna piti ostaa ja saa sitten vaavua kylvettä siinä ja näin liikkeesti. Ja täytyy sanoa nyt kun on synnytyksessä ollut mukana, niin kyllä sitä pitää vaan naisille nosto hattua, ketkä synnyttää, että sitä ei usko sitä touhua ennen kuin se omislimin näkyy, että ei mikään läpihuutojuttu oo. Oo, että ne tuskat ja kivut mitä sinä on, niin oi. Ja tietenkin sitten suopa siinä noita kipulääkityksiä ja selkäytimestä lähtien lyövät lääkkeet menemme, mutta se on siinä, että kukaan uskaltaa sitä selkäytimeä, kaikki ei siihen selkäytimeä uskalla ottaa. Joo, nyt on syöty ja nyt vähän lepoa taas. Pikku lepoa hetki taas on. No ihmiset siellä niin, no ihmetellyt, että tuleeko tämmönen kaverimaailma vai ei. Nyt ne näkee, että nyt se on tullut. Naurattaako se vähän? Vähän vennon naurattaa. Sinuakin naurattaa koko juttu, kun eivät ole uskonut, että sinä tulet sieltä. Oot kun aikamiehet kuule. Ihan kun aikamiehet kuule sinä oot. Siinä tuossa ollaan pikku nokkaunilla, niin sitten voi yöllä valaa. Yöllä voi palaa, kun nyt nukkuu päivästä mahdollisimman paljon ja syöpi, niin yöllä voi sitten itkeä. Ei luo kuule. Vielä olla ihan olla untemaa.